Hyvää päivää kaikille tämän podcastin kuuntelijoille ja katselijoille. Tämä on Scandinavian Hunks podcast ja tänään mulla on vieraana Antti Lehto. Tervetuloa. Morjes, kiitos. Mites Antti on viikko mennyt? Nyt eletään torstaita, kun äänitetään tätä podcastia, niin mitä sun viikko on mennyt? Ihan oikein hyvin. Oikein hyvin. Oikeastaan duunin merkeissä pitkälle ja sitten tietysti joka ilta vähän reenihommia, niin niiden parissa. Oikeastaan aika perusviikko. Kuinka monta kertaa viikossa tulee nyt treenattua, kun on juhlavuosi ja sen asettamat tavallaan tavoitteet ja vaatimukset, niin paljon tulee reeniä viikossa? Mulla on melkein aina ollut se, että kyllä se minimin 4 salitreeniä tulee tehtyä per viikko. Ja sitten nyt on maanantaisin ollut jäävuoro, missä on käynyt pelaa kiekkoa sitten, niin siitä tulee vähän aerobista ja sitten keikat siihen päälle. Et nyt on alkuvuodesta saanut keikoista vähän huilata, niin semmoinen 5 treeniä per viikko. Niin. Joo, keikoista puheen ollen, keikoista tulee mieleen meidän aihe Hunks ja tämä ryhmä ja ennen kaikkea se, että miten sä päädyit tähän Hunks-ryhmään mukaan? Se on hyvä kysymys. Milloin ja miten? Siitä on sen verran kauan aikaa. Siis onko nyt 11 vuosi menossa, kun keikkailee? Joo, 11. Eli se on sitten ollut 2009 vuoden loppupuolella. Mulla oli jonkun verran esiintymiskokemusta silloin jo, että tuli tehty erilaisia show-juttuja ja sitten Ahosen Mauna soitti yksi päivä ja kysyi, että olisiko kiinnostusta lähteä tähän hommaan mukaan. Sitten oli hetken päästä oli treeniringissä ja sitten oli jo alkuvuodesta tekemässä ekoja keikkoja. Niin tätä kautta oikeastaan varmaan sen niin kuin oman kiinnostuksen ja halun kautta, että oli kiinnostusta esiintyä ja sitten kun sitä kokemusta oli pohjalla jo, niin tämä tuntui niin kuin omalta ja oman näköiseltä jutulta. Ja perhänä kun kitara en ole koskaan saanut soittaa, niin tämä tanssiryhmä sopii oikein hyvin meikäläisen. Joo, siis tämän lähemmäs rokkitähden elämää ei pääse ilman, että osaa mitään soittaa. Se on totta. Miten Mauno aikanaan niin kuin sut löysi? Missä hän oli sut nähnyt? Sitä varmaan pitäisi kysyä Maunolta. En muista. Muistelisin, että siinä voi olla joku tämmöinen kuvio, että se on ollut jonkun... Mulla oli Everlastin tämmöisiä kuvauksia ollut silloin. Joo. Niin sitä kautta siellä oli jotain yhteisiä tuttuja, minkä kautta ehkä se kuva oli sitten saattanut päätyä. Tai jotenkin näin. En tarkkaan muista, enkä kyllä varmaan kysynytkään sitä koskaan, mutta jotain tämmöistä kautta varmaan. Niin. Kyllä. Ja sitten tosiaan tämä Hunks-ura sitten johti moniin ikimuistoisiin keikkoihin ja muihinkin projekteihin ja ylipäätään sanotaanko tilanteisiin elämässä. Niin kyllä. Mulla tulee mieleen tämmöinen, että sä olit aikanaan mukana tässä Teflon Brothersin, voisiko sanoa läpimurtohitin musavideolla Seksikkäin jäbä. Ja näytä aika paljon siinä videossa, niin millaista oli tehdä sitä ja minkälaisia muistoja sun liittyy sen videon tekemiseen? Sehän oli Se oli kaiken kaikkiaan hauska prokkis, tai koko juttu oli mun mielestä hauska, ehkä jos lähtee siitä, että samassa paketissa, samassa biisissä, samassa musavideossa on Meiju Suvas, Teflon Brothers, Stig ja Hunksit, niin eihän siitä niinku huono juttu voi tulla. Ja se oli siis, musavideon tekeminen totta kai ne on ihan hauskoja juttuja aina, ja mun mielestä siitä tehtiin tyylikäs ja hauska ja hyvällä pilkkeellä silmäkulmassa oleva juttu. Mutta sitten jos me mietin sitä koko juttua, että sitten mentiin sinne UMK:hon esittää se vielä, niin ehkä siinä oli vielä sit se live-esiintyminen sillä samalla köörillä ja siinä keikassa, niin mun mielestä siinä oli jotain nasta ja ainutlaatuista. Siitä on kyllä paljon hyviä muistoja. Mullahan on tämmöinen vakio kysymys aina tässä podcastissa, että kerro yksi tämmöinen mieleenpainuva ikimuistoinen keikkamuisto. No toi on totta kai yksi. Mutta kertoisitko vielä tuon lisäksi jonkun semmoisen mieleenpainuvan keikkamuiston vuosien varrelta meidän kuuntelijoille? Nyt on aika paljon. Mähän näitä on kuullut jonkin verran, kun ollaan juteltu. Mutta... niin, mutta ei kaikki vaan kertoa. Ei todellakaan, mutta niinku, joku minkä tässä podcastissa. Kyllä. Mä melkein aina palaan siihen Hampurin keikkaan. Vitsi, se on mun mielestä ollut yksi makeimpia juttuja, että me oli Hampurissa 2 keikkaa. Silloin oli show at dinnereitä ja sinne treenattiin hyvin se show ja siellä vedettiin 2 hyvää showta. Ja ehkä mikä siinä oli itselle makeinta, niin oli se yleisö oli siinä mielin koskematon, että ne ei niinku Hankseista tiennyt mitään. Ja sitten ne tulee show at dinneriin, istuu siellä pöydissä ja
sitten tulee meidän show ja me saadaan jengi niin kuin bailaamaan siellä niin, että kaikki on eturivissä ja hyvät bileet molempina iltoina, niin se oli, sit on jäänyt ehkä semmoinen, se on ehkä yksi ikimuistoisimpia kokemuksia kyllä. Joo. Sitten kun oli tosiaan molemmat keikat vedetty, niin pääsittekö vielä tuulettumaan hampuriin yöhön vai pitikö saman tien lähteä lentää takaisin Suomeen? Kai sitä vähän kerkesi pyörähtää. No niin. ei hirveästi. Kyllä siinä kaksi keikkaa oli tietysti, niin sitten se oli tietysti siihen keikkaan valmistautumista, mutta aina siihen seuraavaan keikkaan. Ja sitten muistelisin, että olisiko siinä ollut sit seuraavana aamuna kohtuuaikaisin se lähtö takaisin Suomeen. Joo. Mutta et silleen niin kuin keikka ja työpainotteinen, mutta ehkä sen takia se olikin niin kuin aika mahtava reissu. Kyllä, sen verranhan tiedän itsekin, että sun päivätyössä reissaat myös tosi paljon ulkomaille, niin kertoisitko, että minkälainen on sun päiväduuni? Joo, se liittyy tapahtumiin, eli yritys- ja kuluttajatapahtumia teen, tai oikeastaan mitä kaikkea mun vastuualle kuuluu. Mä oon niin kuin asiakkuusvastuussa, eli tietysti on suunnittelussa mukana ja tuotannossa mukana ja näin. Ja siellä on paljon erityyppisiä projekteja, missä saa olla mukana, erityyppisiä firmoja, kenen kanssa saa tehdä. Ja se on niin kuin tosi monipuolista. Ja tietysti tehdään paljon Suomessa, mutta sitten tulee muutamia kertoja aina puolessa vuodessa, kun pääsee sitten vähän reissaamaan Eurooppaan ja sitten vähän jenkkeihin ja muita. Mikäs oli viimeisin reissu, missä olet ollut niin kuin päiväduunin kautta? Nyt mä olin Anaheimissa pari viikkoa sitten, joo. Minkälaista oli olla Jenkeissä? Jääkö hyviä muistoja siltä reissulta? No joo, nehän on tosi työpainotteisia, joo. Että sitten näet hotellin ja näet messukeskuksen, että siis niin kuin, ei niissä hirveästi glamouria ole, mutta kyllä sitten aina kun näkee, että mitä muualla tehdään ja miten muualla tehdään, niin sehän tietysti oppii ja kasvaa tosi paljon. Että siitä näkökulmasta niin hyviä reissuja, mutta ei siinä paljon, niin kuin, ei voi sanoa, että Anaheimista hirveästi tietäisi. Joo. Joo. Sustakin voidaan käyttää tämmöistä termiä kuin Hanks Konkari, koska olet kuitenkin ollut ryhmässä yli 10 vuotta mukana. Ja se on toki tuonut sen, että sulla on muitakin vastuualueita tässä organisaatiossa kuin vaan pelkkä tanssiminen, että esimerkiksi välillä toimit myös porukan kapteenina, että sulla on niin kuin vähän niin kuin vastuu koko keikkailevasta ryhmästä, niin miltä se tuntuu tavallaan, että kun joutuu ottaa vähän sitä vastuuta, että tuoko se stressiä vai tuleeko siitäkin semmoisia onnistumisen fiiliksiä niin kuin vaikka päiväduunista? Kyllä siinä varmaan tietysti, ehkä se tulee aika luontaisestikin itsellä, että sitten kun on tehnyt niitä keikkoja ja tietää sen niin kuin peruskuvio, mitä me ollaan menossa tekemään, ja sitten haluaa aina hoitaa sen ammattimaisesti, niin se, että jos sitä nyt on keikka vastaavana ja näin, niin se on ehkä aika luontaisesti itselle. Ja totta kai sitten niinku kokonaisuudesta tulee aina niitä onnistumisen tunteita, että sitten kun me vedetään porukalla hyvä keikka ja on hoitanut itse tietysti sen niinku muut vastuualueet, niin hyvä fiilishän siitäkin tulee, että joo, ehkä näin. Kyllä. Tosiaan niin kuin tässä on puhuttu, niin kokemusta löytyy vuosien varrelta useiltakin eri keikoilta ja nyt ollaan tultu siihen pisteeseen, että Hanksit viettää 20-vuotisjuhlaa. Niin minkälaisia niin kuin fiiliksiä se sussa herättää ja kaiken näköistä, miltä se tuntuu niin kuin, ja miten tämä vaikuttaa sun elämään tänä vuonna, tämä Hankseen 20-vuotisjuhla? No senhän näkee sitten vuoden jälkeen. Mun mielestä se on tosi makeeta, että on itse saanut olla niin pitkään mukana ja päässyt tekemään keikkaa ja nyt saa olla niin kuin tässä mukana, kun meillä on tosi makeita suunnitelmia ja juttuja, mitä mietitään tehdä. Niin kyllähän siitä niin kuin omalla tavalla tulee semmoista ylpeyden tunnetta myös, että on ollut siinä matkassa kohtuu pitkällä ajalla mukana. Ja varmaan niin kun jos miettii työllisesti, niin siihen se vaikuttaa varmaan niin kun tänä vuonna, että paljon tehdään duunia sen eteen, että,
että saadaan monia juttuja, projekteja, keikkoja, mistä nyt ei vissiin vielä puhuta, mutta varmaan työmäärä siihen, että päästään tekemään niitä, niin tulee olemaan kohtuu kova, mutta sitäkin kovemmalla motivaatiolla, koska tietysti niin kuin näihin haluaa aina panostaa paljon ja laittaa satalasissa kiinni. Minkälainen on sun mielestä tällä hetkellä sitten energia ja tavallaan se yhteishenki tässä ryhmän sisällä? Että? No tosi hyvä, ja mun mielestä niin kuin tämmöiset projektit varmaan niin kuin kasvattaa sitä vielä. Sitten kun meillä on yhteinen päämäärä ja yhteinen tavoite, niin kyllähän se niin kuin huomaa, että siinä on kaikki laittaa yhden pykälän enemmän likoa itsestään. Just näin, täysin samaa mieltä. Joo. Niin, näinhän se menee, että sit niin kuin, että halutaan näyttää ja halutaan tehdä ja tietyllä tapaa. Ja sitten on makeita juttuja tulossa. Muutamia vanhoja kollegoita tulee messiin, niin sehän niin kuin sitä ottaa itse tosi paljon kanssa. Et siellä on paljon hyviä muistoja monen kundin kanssa, kenen kanssa ei nyt aikoihin tehnyt keikkaa ja pääsee niin kuin vähän palaamaan niihin ajatuksiin aikoihin, niin se on tosi makeata. On, ja mun mielestä se on myös tosi makeata, että on niin kuin pistänyt merkille, ja nyt kun näitä vanhempia konkareita tulee tekemään comebackia, niin myöskin tämä meidän niin kuin vanhempi katsojaryhmä on aktivoitunut. Kyllä, ja kyllä. Moni ilmoittelee, että tulee tyyli ensimmäistä kertaa 10 vuoteen taas katsoa hanksia ja näin. Että tämmöisenä niin kuin uudempana hankstanssijana, niin se tuntuu mustakin tosi siistiltä, että se tulee paljon semmoisia, jotka ei ole sit meitä uudempia vielä edes nähnyt, pääsee sitten itsekin hurmaamaan heidät siinä samalla, tai tämä on ainakin se tavoite. Kyllä, kyllä, ja sehän on just näin, että se meidän showssa mun mielestä, mikä on aina ollut parasta, että se on kokonaisvaltaisesti hyvä, laadukas ja viihdyttävä show, että on se kohderyhmänä, jos miettii, niin just, että kun se soveltuu niin monelle ja kaikille, niin sit niinku makeeta, että saadaan sitä vanhaa fanikantaa kanssa tulee paikan päälle. Ja itse on kyllä kans tosi innossa siitä. Joo. Sitten tälleen niinku yleisesti tästä niinku Hanks-keikkailusta ja Hanks-elämästä, niin kun tuolla mennään tien päällä, niin miltä se susta niinku tuntuu ja minkälaisia tuntemuksia tuommoinen niinku rundaaminen sussa yleisesti herättää? Onhan se siis... Se on hemmetin nastaa ja samaan aikaan rankkaa. Se on mulle niinku, se on semmoista, se antaa hyvä vastapaino mun normaali duuniin tai siihen, mitä mä arkena teen. Ja siihen se on, eihän sitä tekiskään, jos ei se olisi nastaa. Ja itse on ollut, mä välillä sanonkin sen ääneen, mutta se kuulostaa hassulta, mutta mä jotenkin on miettinyt, että mä välillä viihdyn paremmin jopa hotelleissa kuin kotona, koska jotenkin mä tykkään siitä reissufiiliksestä ja siinä, että mulla on siinä samassa repussa ne mun tavarat ja siirtyy paikasta toiseen ja sen takia on kiva, että mä saan niin kuin mun arkiduunissa reissata, mutta sitten viikonloppuisin kun ollaan rundilla, niin jotenkin kyllä mä siitä nautin ja se, että sit tietyllä tapaa se on makeeta kuin jätkien kanssa, niin hypätään siihen keikka-autoon, niin se on ihan sama, että onko sinulla viikko, kaksi vai kuukausi väliin, niin ne jutut jatkuu tismalleen samasta kohtaa. ja hyvää ja huonoa läppää lentää, mutta kyllä siinä niinku ajatukset saa jonnekin ihan muualle. Et se on mun mielestä siistiä. Todellakin, joo. Ite just, jos mut kysyttäis tää, niin sanoisin just, että kun astuu siihen keikka-autoon, niin ne huolet ja murheet, mitä on päällä, niin ne kyllä unohtuu. Kyllä. Mutta mikä vielä hienompaa, niin jos ei ne unohdu, niin aika usein on sitten tullut siellä keikka-autossa avattua suunsa ja sitten ollaan vähän niin kuin yhdessä mietitty tätä hommaa. Että kyllä. Ja ihan niin kuin puolin ja toisin, että sekin on mun mielestä täysin yhtä siistiä, että jollain muulla on joku tilanne päällä ja sitten pääsee itse siihen vähän niin kuin konsultoimaan, että joo, ehkä tuo juttu kannattaisi tehdä näin ja sitten siinä on vieressä joku toinen hanko. Mä sanoisin, että tämä homma kannattaa hoitaa näin ja sitten niin kuin yhdessä ratkotaan niitä juttuja ja se on ihan sikamakeeta. Se on hyvä terapiaryhmä. Joo. Murhe mikä tahansa, niin kyllä ne ainakin hetkellisesti siinä. Kyllä. Ja voin sanoa myös, että sinulle, joka harkitset laivalle lähtöä esimerkiksi, niin erittäin hyvää terapiaa on tulla katsomaan tämä meidän 20-vuotisshow. Ja kertoisit sä, Antti, tähän loppuun vielä kuuntelijoille, katselijoille, että miksi kannattaa tulla esimerkiksi laivalle katsoa meidän keikkaa? No tästähän tulee niin kuin 20 vuoteen meidän paras show. Kyllä. Silloin kannattaa olla paikan päälle. Tietysti, että meillä on hyvä ryhmä ja sitten on mahtavaa, sinne tulee
vanhempia konkareita messiin ja se ihan takuu varmasti tulee ihan huippushow ja varmasti viihdyttävä setti ja mä uskon, että siitä tulee myös niin kuin ikimuistoinen, ainutlaatuinen ja sitten siinä on varmaan se, että siellä on osa kundeista, ketkä tämä on nyt se vika kerta, kun esiintyy, niin eihän sitä kannata missata. Ei todellakaan. Että, kyllä mä olisin paikalla. Kyllä. Ja oletkin. Ja minä myös. Mutta jos yleisössä pitäisi olla, olisimme sielläkin. Tulkaa kaikki mielellään. Kyllä, ja kyllä. Ottakaa muutkin perheenjäsenet ja ystävät ja ihan kaikki mukaan. Pidetään kunnon bileet siellä. Kyllä. Hei, just näin. Oikein paljon kiitoksia Antti Hei, Lehto. Kiitoksia. Ja me nähdään seuraavalla kerralla. Kiitos. Standing, maybe, yeah.